paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Hola, meikäläisen nimi on Jotnoloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video aiheena on... Jon on kevät kausi täy. Mikä nää on? 8. Kaksikymmentä. Muistaakseni. Joo. On. Jonne tuolla laiskoja katteleva mun videoina. Tai on vaan yks nähnyt. Edellis jakso on vaan yksi Jonne nähnyt. No Jonne on Jonne. Joo. Jonnet on Jonne. Joo. Enää tämä video on enää 20 päivää. Eli toukokuuta on vielä 20 päivää. Huhhuh. Miksi sitten kysytään näitä asioita, jos heitä kiinnostaa, niin... Jos niitä kiinnostaa, mitä ne kysyy, niin miksi mä katon YouTube-videoa? Jos YouTube-videossa vaikka selvii se kysymys, mitä Jonnet kysyy. Jos te katsoisitte enemmän mun videoita, niin sit ei tarvii kysyä, että missä oot töissä, missä... Niin. Mutta joo, se on moro. Ira-kanavani, Ira-kanavani.